Hyvää iltaa kaikille tasapuolisesti ja hyvät joulunjatkot ja uuden vuoden odotukset. Kuulumisia. Tässä sitä tapellaan taas kohti Arnoldeja. Ja matka on taittunut tähän mennessä ihan mukavasti. Dietti ei ihan hirveästi eroa viime vuodesta tähän mennessä. Ruokamäärät on aika korkealla. Aerobisi on lisätty reenin jälkeen pari kertaa viikkoa, semmonen lyhkäinen, nopeatempoinen aerobinen siihen reenin päälle. Siinä oikeastaan kokonaisuudessaan toi niinku reenikuvion kautta. Oli pitkän reitin lento. Niin siinä niin oikeastaan pääpiirteittäin toi dietin kulku ja ruokapuoli, et ruuat on tosiaan korkealla ja aerot on hiukan korkeammaa mitä viime vuonna, et kaloreita ei tiputettu nyt juurikaan. Se totta kai siitä ensimmäisellä kerralla tipautettiin aika reippaasti, että saatiin tuo koneeseen vauhti päälle taas. Mutta sen jälkeen on menty aika hyvää kyytiä tässä eteenpäin. Se varmaan, mikä taas kaikki ihmisiä kiinnostaa niin pirun paljon, niin paino. Että mitä tämä äijä painaa täällä, niin se on nyt 113 ja se oli viime vuonna tähän aikaan 108. Ja en sano kunnosta vielä mitään. Se jää nähtäväksi, kun tuossa otetaan paitaa pois jossain vaiheessa matkan vartta. Ravinnepuoli on varmaan käyty viime dietillä silloin läpi ja ne on itse asiassa ihan samat. Eli siellä on EAA:t, BCAA:t, kerosenet, sitten on Proline Burnerit, niin edelleen. Ei niissä ole juurikaan tullut mitään muutoksia. Mitäs muuta olisi sitten semmoista, mikä tässä teitä ihmisiä kiinnostaa? No reenityyli, mikä mulla on ollut silloin viime dietillä esimerkiksi, oli se heavy duty, pumppi, vuoroviikot, niin siitä olen luopunut nyt aika lailla. Ja nyt siellä on oikeastaan 3-4 erilaista kiertoa, mitä tässä pyöritellään. Ja siellä on erilaisia erikoistekniikoita vielä tällä hetkellä käytössä ihan reilulla mitalla. Ja niissä vähän mastermindina on toi parempi puolisko ollut. Hän on saanut vähän niin kuin suunnitella näitä kuvioita tässä eteenpäin. Ja, en voi oikeastaan muuta sanoa kuin, että on se ainakin toiminut. Et oikeisiin paikkoihin ollaan saatu kyllä oikeassa suhteessa lihaa. Balanssi on parantunut huomattavasti viime vuoteen nähden ja paino on se 5-6 kiloa korkeammaa mitä viime vuonna oli. Let's see. Eli epäilen, että alle 100 ei välttämättä enää mahduta. Mutta komsiikom saa, kireenä siellä pitää olla. Ja tänä vuonna vielä muutetaan sitä viimeistelyä kyllä. Inan verran ajoituksia pyöräytetään eteenpäin, että saataisiin se ihan terävin ja optimaalisin kondis siihen kisahetkeen, eikä sillä lailla, että se kisa optimikuntoa herätessä ja sitten se on vähän vettynyt siinä kisan paikkeilla. Et tänä vaan tehdään vähän toisin asioita vielä. Mutta siinä siinä nämä pääpiirteittäin kuulumiset täältä Turun tienolta Raisiosta nimenomaan, niin tässä nämä on pääpiirteittäin. Joulu on mennyt mukavasti ja rauhallisesti ja on syöty ohjeiden mukaan. Ja jouluaatto levättiin ja sitten on taas palattu reeniin. Ja huomenna hiilaria koneeseen. Reilusti. Eli tankkauspäivä huomenna ja näin poispäin. Ei siinä mitään ihmeellisempää.
päivitellään jatkossa, kun tässä homma kiihtyy, niin todennäköisesti tammikuun paikkeilla tulee uutta päivitystä näin kasvotusten videokameran kanssa ja tota noin, niin reeneistä totta kai tulee video aina kun vaan saadaan vähänkin aikaiseksi, mutta täytyy aina muistaa se, että reeni on reeni ja jos saadaan joku siihen kuvaamaan tai jos se onnistuu helposti itse, niin totta kai kuvataan, mutta pääasia tässä on kuitenkin reenata ja tehdä sitä lihaa tuohon ukkeliin ja näin poispäin. Et näillä ehdoilla mennään ja tähän asti se on onnistunut hemmetin hienosti ja näin poispäin. Koitetaan lisätä tahtia ja niin edelleen. Ei muuta hei kuin reenakkaa kovin, sieltä tulee uusi vuosi ja uudet kujet. Ja jos joku onnistuu tekemään jonkun hyvän uuden vuoden lupauksen, niin tehkää ja pitäkää ja pysykää siinä. Mä en tee semmosia. Mennään päivä kerrallaan ja viikko kerrallaan ja niin edelleen. Ei mitään hei. Oikein hyvät uudet vuodet ja palataan ensi vuonna näin videohaastattelun merkeissä asialle. Tsemppiä ja menestystä. Moro!